Noin, joo, juuri noin, joo. Pau! Just. Joo. No nyt täällä anna Janne periksi. Joo, nyt se menee just oikein iso kiveä kohti. Joo. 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 Noilla on väärä väli. Ei. Ei, ei. Okei. Okay. Joo. Jos sulla on käsi, niin joo, hyvä. Nyt tota. Wow! Ihan mieletön. Joo. Hyvä. Ja nyt tänne Akan virtaa. Janne haluu. Joo. Joo. Ja meni ihan hyvin. Joo. Joo. Koski ei oo mun juttu. Oon, tonsuu tarakas. Hyvä, joo. Hyvä. Hyvä.